Syömään. Me käytiin aika usein
ravintolassa tai aamupalapaikoissa. Brisbaneissa ja niin kuin kaikkialla Australiassa aamupala on jotenkin hirveän oleellinen osa ruokavaliota, että sitä saa niin kuin käydä syömässä melkein päivät päksytystä, että siellä on niin kuin aamupalalista ympäri päivä. Niin mentiin syömään aamupalaa sitten, ja keskimmäinen lapsi sanoi, että hän ei voi syödä mitään, hänellä on tosi outo olo. Ja tilattiin muistaakseni croissantti hänelle, ja sitten tilattiin, oliko se Bundabergin, semmoista niin kuin alkoholitonta tietenkin, niin ginger beer ja minkivääri olutta. Ja pienin lapsi hänelle tilattiin pekonia, kun hän tykkää pekonista. Ja hän söi sitten sen kaikki pekonit, ja oli sen jälkeen sillä ok. Energiat ovat tulleet takaisin. Keskilapsi oli sellainen, en saa syytä mitään. Maahan sattuu. Ihan kauhean olo. Sitten me oltiin miehen kanssa, että jaa, mitäs tässä nyt tapahtui. Mentiin siitä, se oli ihan lähellä sitä pääostoskatua, missä me oltiin aamupalalla. Mentiin sinne. Ja sitten keskilapsi ei jaksa kävellä. Eikä pysty jotenkin olemaan yhtään. Sitten me pistettiin se pötköttään siihen semmoiselle penkille siihen niin kuin keskelle sitä kävelykatua. Mies istuskelee siinä sen vieressä, ja keskilapsi voi huonosti, on todella kipeä maastaan. Ja oltiin siinä ehkä 45 minuuttia, puoli tuntia 45 minuuttia, ja yritettiin vähän niin kuin, että joo, kyllä se siitä, ja maakipu menee ohi, ja yritäpäs juoda ja syödä, ja näin. Sitten meillä ei tietenkään se ollut enää hotellihuoneita, laukut oli jätetty sinne hotellihuoneen tai hotellin yhteyteen. Ja sitten päätettiin, että lähdetään sinne South Bankille, että siellä on nurmikkoalueita, missä voi rauhassa pötkötellä ja olla. Ja hypättiin sähköskuuttien päälle siitä ja huristettiin sinne South Bankille. Keskilapsi ei oikein pystynyt kävelemään, se oli niin kipeä. Maakipeä. Me ollaan pääsemässä melkein perillä siellä South Bankin niin kuin leikkipuistossa, poliisit pysäytti meidän. Mulla oli siis pienen lapsi kyydissä, ja sitten noilla oli, muilla oli omat skuutit. Poliisi pysäyttää, mutta siellä on, anteeksi, ma'am, mutta nyt sä rikot lakia, että sulla, tässä on itse asiassa aika monta juttua, mitä sä teet, että sulla on alaikäinen tuossa kyydissä, tässä saisi olla vaan yksi tässä skuutin kyydissä, sulla ei ole kypärää, kun sä kypärää olettekin mun pojalla, ja sitten mulla oli sellainen tilanne päällä, että jotenkin se ilmavirta, kun edes kuuteilla meni, niin kun mulla on nämä silmälasit päässä, niin se sai aikaan mulla sellaiset, että ennen tuli joku sellainen ihme ilmatunneli tonne silmään, niin mulla siis valu silmät ihan järjettömästi. Mulla kaikki meikit oli ihan semmosena pandana. Mä näytin siis siltä, että mä oon saanut jonkun itkukohtauksen. Ja sitten kun se poliisi pysäytti meidät, niin silloin vastassa on siis hyvin katuva naisenkilö, joka sanoi, että anteeksi, että me ei tiedetty. Että ei tiedetty, että joo, sori, me pistetään nää heti parkkiin. Ja sitten mä pyyhin kyyneleitä koko ajan, kun niitä vaan niin kuin tulee ja meikit on siellä ja täällä ja tuolla. Ja sitten mä otin, että anteeksi, tosiaan, että joo, että kun tästä pitäisi antaa nyt teille sakko niin kuin $165 per niin kuin rike. Mä sanoin, että anteeksi, me ollaan ihan turisteja täällä, me ei tiedetty. Ja sit samalla mä näytän silleen semi-hysteeriseltä niin kuin meikit poskia pitkin valuen. Ja sitten sit okei, no jos tällä kertaa nyt, että älkää toista tehtyä, että tehkö, että nois kuutit voi jättää tuon sivuun ja behave. Lapset on kaikki siellä. Esimerkkiä, hyi, älkää tehkö niin kuin minä tein, vaan tehkää toisin. No sitten, enkä mä sitä voin oikein siinä selittääkään, mä ajattelin, että eihän nyt olisi saatu sitä yhtä mimmiä sinne uistoon niin kuin millään, kun se oli se, ei se pystynyt kävelemään. Ja sitten se painaa aika paljon, se on jo iso kokoinen mirmeli, niin ei me olisi jaksettu kantaakaan sitä, ei olla taksilla oltaisiin varmaan päästy, mutta ei sillä alueella, missä me oltiin, niin se on semmoista kävelykatualuetta, että siinä ei varsinaisesti ihan taksiakaan siinä jollailla ollut. No joo, selityksen makua anyway. Sitten me mentiin takas sinne leikkipuistoon, missä on se puu, missä noin voi kiipeillä. Ja siinä vaiheessa mun tytär niinku on sillä, että nyt tytär niinku oksentaa, että ei voi mitään. Ja meillä oli siinä sitten semmonen bussi, se rupes oksentaan siihen. Ja siitä ei sit tosiaan tullut loppuun.
siitä hommasta, että se oli niin huonovointinen. Siis sellainen, kun teet, että aivan silleen silmät pyörii päässä, että se on niin kalpea kuin lakana ja mikään ei pysy sisällä. Meissä yritettiin antaa vähän vettä välissä, vähän meillä oli limsa jotain keksee, mutta ei se voinut kuvitellakaan. Ja sitten jos se yritti jotain, niin se tuli vaan saman tien ulos. Ja sitten se sanoi, että sitten rupesi itkeä, että maahan sattuu niin hirveästi, että se on niin kuin oikeasti, että mä koskaan nähnyt sitä semmoisen. Tämä tapahtui siis kello ehkä 13.30. Lentolaitteen 18.30. Ja sitten varmaan siis semmoinen puoli tuntia meni. Ja tämä tilanne jatkuu ja eskaloituu, että se on niin kuin koko ajan tosi huono. Ja mä rupesin soittelemaan läheisiä lääkäriasemia läpi, että onko mitään, mihin me voidaan mennä. Et kun näkisit tytöstä, että se on niinku poikkeuksellisen kipeä. Ja sitten sillä lailla, että kun toinen on silmänfalkua ja sitten vaan pyörii, niin se alkoi itselläkin olla himppa säätä. Ja eikä meillä ollut mitään paikkaa, minne mennä, kun me oltiin luovuttu se hotelli. Ja sitten mä sain muutaman lääkäriaseman kiinni, ei ollut tietenkään siihen aikaan enää mitään lääkäriaikoja jäljellä, kun ne menee aina heti aamuista. Sitten mä katsoin kartassa, että siinä on Mater Hospital vieressä, se on niin kuin paras sairaala, täällä on Mater Hospital, että Mäkkäissäkin on Mater Hospital, se on se, minne meidän mennään, jos niin kuin tulee joku tilanne päälle, että se on kaikkein niin kuin ammattitaitoisin, tai ehkä no, australialaiset ystävämme sanovat, että se on paras sairaala, sinne pitää aina mennä, jos joku lähetä. Ja mä soitin sinne päivystykseen ja sanoin, mitäs tehdään, että mulla on tällainen mimmi täällä puistossa, että siinä on teidän sairaalan vieressä, että onko teillä joku päivystys, mihin me voidaan tulla, että hän on tosi huonovointinen ja niin kuin ei pääse ylös tuolta nurmikolta makaa, vaan tuolla niin kuin tilanne oli. Ja se makasi mun huivin päällä siellä puskassa tai ruoikolla. Ja sitten oli sellainen kylmä kuuma tilanne. Ja mulla oli se onneksi se neule, minkä mä olin ostanut, se violetti, niin hän oli sitten sen alla siinä, mutta välillä tuli tosiaan sairaan kuumaan ja sitten taas oksensi. Sitten me tajuttiin, että ei tästä tule yhtään mitään, että ei me saada tyttöä tästä mihinkään. Ja sitten se Mater Hospitalin niin kuin vastaanottotyyppi, jonka mä puhun puolissa, sanoin, että nyt kuulkaa, kuulostaa siltä, että teidän täytyy tilata ambulanssi. Me sitten tilattiin ambulanssi. Mä soitin hätänumeroon 000 ja sieltä ystävällinen naishenkilöstä kyseli, missä me sijaitaan, ja se on tavallaan maanlaajuinen palvelu, ne yritti meitä oikein alueen tyypeillä sitten, ja sitten
ensiavussa tietävät, että se ei ole oikein kovin rentouttava mesta.
Ja turvatarkastuksesta siis kanssa tsemppasi